Suomi ei ole enää demokratia. Tiesitkö, että meillä tehdään tuhansia virkarikoksia? Ja vaikka se tuntuu uskomattomalta, niin sadat uhrit kertoo tämän saman meille Perheiden parhaaksi ry:llä. Mä oon tutkittu tätä ilmiötä 3 vuotta. Ja nyt mä haluaisin tässä kaunis paikassa pyytää ihmisiä jakamaan rohkeasti tietoa, liittymään semmoiseen uuteen liikkeeseen, jossa me vaaditaan oikeusvaltiota takaisin, niin demokraattisesti valittujen vaalien kautta, että siellä ei olisi poliittisia kähmintöjä tai korruptiorahaa tai sensuuria, ja me vaaditaan myös ihmisiä yhdistymään tämän lapsiasian puolesta. Mehän ollaan paljon kerrottu, miten Suomessa 100 000 vieraannutettua isätöntä lasta. Ja ainakin 10 000 on huostaanotossa vastoin mitään näyttöä. Ja siis täysin rahan bisnessyyden takia yhdestä lapsesta annetaan jopa 2-3 miljoonaa rahaa valtiolta tuonne HYTEN, eli lastensuojelun taskuun. Se otetaan tarpeeksi nuorina. Nyt me tarvitaan paljon julkisuutta näille videoille. Jakakaa näitä, olkaa rohkeita. Nyt me pitää vaatia jotain muuta kuin tämmöistä kamalaa, mitä meille tarjotaan. Kiitos.